Hotelli Teltta on Orimattilan kehräämöön avattava pieni ja elämyksellinen 11 teltan hotelli. Olemme ekologinen hotelli ja kaikki varusteet on tehty kierrätettävistä materiaaleista. Teltat ovat kahdelle hengelle ja varmasti näkemisen ja kokemisen arvoisia. Hotellin teltat on pystytetty vanhan tehdasrakennuksen sisälle muodostaen pienen telttakylän. Teltat eivät kuitenkaan ole tavallisia soputelttoja, vaan vain hotellia varten rakennettuja, äänieristettyjä ja ilmastoituja huoneita, joissa tunnelma on aivan muuta, mitä tavallinen ketjuhotelli voi tarjota. Lisätietoja ja varaukset info@hotelliteltta.fi tai 0400 464 893.